Usko Jeesukseen! Jump down! Jeesus tulee! Liian kirkasta! Onneksi tuit siihen eteen, niin ei enää niin kirkasta. Victory League! Toimii hyvin. No niin, kuoppas kun käyty. Hyvä. Kuolema saapui Joni hakemaan kylään. Moi, mä oon Joni. Mitä? Tykkäät sä musta vai et? En mä susta tykkää. Toi Victory tuoksuu niin hyvältä. Oi. Oi. Minä? Oi! Oh! Mä oon Jani. Mä rakastan sua. Ehkä joskus. Ai. Varmaan ihmettä, että miksi minä olen tällainen. Siksi kun ei ole mitään muutakaan tekemistä. Ai. Oh! Suoraan pyllyyn. Vetäset oikein kunnolla, niin siitä tulee oikein mukavasti tuntua. Snickers makes you feel better.